Tässä on Bamse. Hän on 9-vuotias kääpiövillakoira. Bamsella oli nivelvaivaa, eli se oli haluton liikkumaan ja se oli vähän niin kuin noopea, että se ei syönyt kunnolla. Ja mä ihmettelin, että mistä se johtuu. Hän on kuitenkin vasta 9-vuotias, mutta sitten huomattiin, että hänellä on nivelvaivaa. Hän kävi eläinlääkärissä ja eläinlääkäri antoi sitten ohjeita ja myöskin sen lisäksi ollaan käytetty sitten näitä Gia de Gracian tuotteita tukemaan tätä. Mä suosittelen Joint Buddya kaikille ikääntyville koirille sekä koirille, joilla on nivelvaivoja. Meitä se on auttanut suuresti. Bamse pystyy liikkumaan paljon helpommin ja on pirteä ja hyppii paikasta toiseen. No se oli todella huono syömään ja sitä mun mielestä niin kuin närästi. Se selkeästi monesti ei halunnut syödä ruokaansa. Chia-rouhe on auttanut meitä Bamsen suoliston kanssa. Kun me aloitettiin sen, niin sen vatsa on ollut paljon paremmassa kunnossa. Mä voin lämpimästi suositella kaikille Chia-rouhetta, jos on koiran vatsan kanssa ongelmia.